Morjes, tupe. Poro. Joo, tänään me vastilaan. Mitäs nämä on? Leimpelestereitä. Onko nämä uusia? Ei. Ei minusta ole uusia. No. Ehkä pari kuukautta uusia, en tiedä. Sitten nämä ei ainakaan uusia. En vain ole ikinä maistunut. Nää on suunnilleen 2 vuotta tai vuosi sitten tullut. Joo, niin. Avaatko tämä mulle? Me kuvailee tässä. Otapas. Oota, vielä tuo. Vitoseen asti on. Siinä on. No näyttää tällä heltä. Tiedä. Siinä on. No, älä lue. Nyt maistetaanko? Tässä on omenaa, mustikkaa, vesimelonia ja sitruunaa. Niin, ota ykkösellä. Ei oo paha. Arvosana. Häh? Arvosana. Mikä on? 5 kautta. 5 kautta mikä? 4. 5 kautta 4 tuolta. Nää on vaikka tästä 5 kautta 3. Joo. Mä en kovin tykännyt niistä. No. Kyllä nää on 5/5. Joo. Tuo sanoo, että 5 kautta 5. Niin onko nähnyt? Joo. Joo. Mä olen tosiaan koululla. Koululla ollaan keinut. Ja tuollakin on vähän keinut keinut. Yläaste parkkourpuista. Nää. Nyt tuolla on keinut, hämpiskeinuja. Ja sitten tuossa on XT. Tuossa on tuo. Mikä hitto sen nimi oli? En muista. Mikä on kanavan nimi? Heiper suovittu kanavan omistaja. Kaveri nytten kuvaa. XT. On sillä zoomailee ja raskoi. No, se voi sillä availla sitä. Odotas, mikäs tämä on? Otetaan vesimelonista. Oota. Vesimeloni. Joo. Mä vaatan nämä ottakaa. Mitä? Se on alusta kiinni. Syö lunta. Ui. Minä jossakin vaiheessa alkaa tulla niinku oikealle tosi pahalta. Onko paha? Joo. Kävi heitän ilmi. Joo. Tämäkin on vesimeloni. Joo, se on kyllä aika paha. Mikäs tämä on? Onko tämäkin vesimeloni? Mitä hittoa? Tämä ei ainakaan puteo. Mustikka. Täällä on semmonen mustikka. Täällä heisti. Oota, se ei oo mustikka. Mä vielä näppelen. No niin, nyt se onko hyvä? Jossakin lölle. Tai jotain sitä Playblaster siitä, jota vetää, jos tulee siitä fucking mössöä, niin Arvosana. 0/0. 0/5 on sulla. Elikkä. Mulla on Vuot. Masta. mustikkaa mulla ainakin.
4/5. Mä en ota 5/5 kaikkea niin ollenkaan antaa. pois, koska mä maistan. 5/5. Joten mäkin on, kun on imennyt ne kaikki hommat pois päältä. Me puheisin tämän kanssa. No oota, me sieltä muuten muut täälläkään. Se mäkin 5/5. Jos ette tykkää kirvestä, niin älkää ostako. Ei sitä maistaa Apple. Apple on hyvä. Joo. Siis näitä löytyy No sekin yleensä jostain pienistä kaupoista. kaupungeista yleensä löytyy. Niin, joo. Yleensähän. Täälläkin tehty laksikko. Ja, joo. Kyllä meillä oli tämmönen. Mm.